Uusi viikko, uudet kujet Viikko on taas vierähtänyt ja siirrymme jäähyboksiin jakso numero 12. Tänään vieraanamme on uimari Vilma Ruotsalainen. Tervetuloa lähetykseen. Kiitoksia ja kiitos kutsusta. Tänään tutustumme uinin saloihin, mitä kaikkea uinin harjoitteluun ja siihen liittyvään maailmaan liittyy. Siitä meille siis selkaa tekee Vilma Ruotsalainen, joka alun perin Lappeenrannasta lähtöisin tällä hetkellä edustaa Edustat siis Helsingfors Simselskap, Simsel's eli Kyllä. kavereiden kesken Simmistä, Kyllä. siis Helsingissä. Helsingissä. Mutta tota, palataan niihin hetkiin, kun asutti täällä Lappeenrannassa ja aloitteli näitä uintiharrastuksia. Mikä sinut sai valitsemaan uinin omaksi lajiksi? Minua iso sisko harrasti uintia ja me kokeilin kaikkia muita lajeja, mutta aina jostain syystä me päädyin sinne uimahallille ja halusin mennä aina. Silloin kun Ella oli uimassa, niin minä olin siellä lasten altaassa ja milloin missäkin. Me minä tykkäsin siitä uinnista ja sitten äiti kanssa mietittiin, että mitä jos menis kokeilemaan niihin delfareihin, eli uimakouluun. Ja sieltä ihan alkumetreiltä niin uimakoulusta lähdettiin liikenteeseen. Ilmeisesti sit testasit jotain ja Äiti sit pelasi siis pesäpalloa, niin niin, tota, mutta niistä joukkuelaisista ei vissi tullut en ollut joukkuepeluri, että ennemmin tuo yksilöurheilu on miuhomma. Et kyllä me kokeilin pesäpalloa ja yleisurheilua ja itse asiassa Iska on laittanut pienen johonkin kiekkokouluukin, mutta eihän siellä leikettiin mustaa miestä, niin se ei ollut, se ei Okei. Okay. No, uinti valikoituu sitten omaks, omaksi, omaksi lapperana uimahalli on ilmeisesti hyvin tuttu paikka. Kyllä. Siellä vietettiin monia, monia, tunteja ja uitiin monia kilometrejä. Minkä ikäisenä alkaa siis nämä telfariryhmät tällä hetkellä? Tai minkä ikäinen äh, itse olit silloin? taisi olla kuusi-vuotias silloin. Et silloin lähdetään ihan niistä kuperkeikoista liikenteeseen ja silloin kun mi oli pieni, niin kerättiin sellaisia pinssejä, että aina kun sait suoritettua niitä tehtäviä, niin sitten aina, aina jonkun pinssin sieltä Onko pinssit, pinssit, vielä tallessa? luulee, että äitillä on ne jossain, jossain, talvassa, ainakin toivottavasti. Okay. Missä vaiheessa sitten, tota, no jos te aloitatte sieltä siis lasten altaasta käydä, ja opetatte kaiken maailman Cooper-keikkoja ja muuta siellä. Ja <laughs> tietysti vesielementtinä, kun on, on tota, no, yksi niistä peruselementeistä tässä stratosfäärissä, niin, niin, missä vaiheessa sitten siirrytään oikeastaan sille niin pidemmälle matkalle tai siihen 25 Minkähän? No minun mielestä se oli silloin, että heti kun sain ne kaikki pinssit kerättyä, niin sitten menit niin kuin ensimmäiseen ryhmään Joo. ja sitten siirrytään myöskin sinne niin kuin aikuisten altaaseen ja sitten pikkuhiljaa aina edetään pidemmälle ja pidemmälle. Joo. Minkälaista tota, ne harjoitusmäärät on sitten, sanotaan siinä ala iässä esimerkiksi, minkälaisia niin kuin harjoitusmääriä viikossa tai Olisikohan meillä ollut muutama? kaksi-kolme treeniä viikossa. Ja puhuttiin ihan siis muutamasta sadasta metristä, mitä siellä, okay. kun siihen meni se kaksi tuntia silloin, että sai sen 500 metriä uitua. <tri> sinulla ongelmia, että saadaan sinun fokus keskittymään siihen omaan? Vai... Tai olla aina sanottiin, että Vilma nyt korvat vedepinnan yläpuolelle, kun sukelleltiin. Ja nyt oikein miettii sitä, että miten silloin pienen on jaksanut vielä ylimääräistä sukellella siellä keske, mm. keske sillä tuli kyllä kaiken näköistä tehtyä siellä treenin välissä. <laughs> huomio kaiken muun. Niin, kyllä. niin, se menee itsekin tässä, kun käyn uimassa tota. ja siellä on niitä teiniryhmiä ja lapsiryhmiä, niin siis se on vähän sellaista niinku leikikoulun Mutta niin Mut se pitääkin, kyllä. lapset on kyllä. lapsia ja se, se, niinku se huomio. pitää olla hauskaa vielä siinä vaiheessa. Todellakin, todellakin. Mutta sitten yläaste öö, lukio kautta sitten, itse olet valmistunut ammattikoulusta, niin ne treenimäärät ilmeisesti kasvoja, ja sitten tietysti nälkä kasvoi syödessä. Kyllä. Niin minkälaisia reenimääriä, jos puhutaan tämän hetken esimerkiksi yläasteikäisistä, että täälläkin Lappra uimareista ja Simmiksessä Helsingissä reenaa, niin minkälaisia reenimääriä ylipäätänsä sitten tämän ikäisillä tällä hetkellä on? Meillä taisi olla, minun mielestä meillä tuli aamutreenit silloin yläas, niin kuin mukaan. Me, olisikohan meillä ollut silloin yksi-kaksi aamutreeniä ja sitten hyvin nopeasti siirryttiin siihen, niin kuin, että oli joka päivä aamutreenit ja iltatreenit. Mutta minä itse asiassa tiedä, miten ne tuolla simmikses menee, koska me ei olla kenenkään niiden kanssa. Niin sielläkin on niitä semmoisia urheiluyläasteita ja siellä on niin kuin koulun alakerrassa uimahalli, että siellä okay. niin kuin esimerkiksi Espoo ja Helsingin seurat harjoittelee yhdessä, että niillä on aamutreenit sieltä, että pääsee sitten suoraan kouluun siitä. Että ne ei edes tuolla niin meidän kanssa samaan aikaan. Mie okay. en osaa sanoa, miten okay. ne siellä, treenaa. Mutta mut jos itse yläasteella täällä Lappeenrannassa, kun olit, niin tota, siis käytännössä menit aina aamureineihin? monelta kuudelta. Meillä oli aina kuudesta kahdeksan uinti. Sitten siitä vaatteet niskaa ja bussil kesämäke. Ja tota, sitten koulupäivä ja sitten takas hallille. Kyllä, näin se meni. Sitten oli aina joskus viie kuue aikaa takaisin kotona. Ja sit seuraavan sitten seuraavan päivän Kyllä. Silloin jakso vielä, kun oli nuoria. Vetre. Tota, äh, mutta onhan tietysti uinti on hyvin raakalaji siinä mielessä. Se on vähän, juurikin sitä. Mm. Vähän niin kuin äh, esimerkiksi joku hiihto. Edellisessä jaksossa just Heikki, Heikki Pusan kanssa puhuttiin tästä kestävyysharjoittelusta ja hiidon, hiidosta. Niin tota, kyllähän niin uinti on yksi niistä Voisi sanoa raimista lajeista, että jos, jos käyt siinä laissa oikomaan, kyllä. eikä tule kilometrejä vedessä, niin se näkyy kaikessa. Niin, kyllä, kyllä, Ja just esimerkiksi se, että jos ei nuorena uinut niitä kilometrejä, niin sitten se on hanka, hankalampi myös niinku vanhempana lähteä uimaan mitään 200 pidempää, kun ei ole sitä niinku perus, mm. peruskestävyyttä siellä taustalla. Minkälaisia uinti? määriä siis niin esimerkiksi vuodessa tai viikkotasolla. esimerkiksi nämä maailman huiput, no itse muistan tietysti kuningas Michael Phelpsin ja joku suomalaista Jani, Jani Sievinen, Antti Kasvio ja tälläistä. Minkälaisia niin kilometrimääriä tai tuntimääriä ne silloin kun he olivat huipulla, niin tota, Tuntimääräistä minä luulen, että aika samoissa mennään kuin sitä neljä tuntia päivässä, mutta siis kilometrejä tuli varmaan semmoinen 8 per treeni. Mitä okay. Mitähän siitä nyt tulee viikkotasolla? Se 70 saa, 60 kilsaa. Aika huikeita maailmaa. Kyllä. <laughs> niin. et sit jos oikein hurjiksi, mun mielestä yksi me, minu teinivuosien kaveri ui Turussa, niin niillä saattoi olla joku 100 kilometri. Niin 100 km viikossa. Joo, että uitiin niin uitiin se, se niin laitettiin treenit silleen, että saadaan se 100 kilometriä viikossa täyteen. No silloin nuorempana, niin, niin tota, jos katsoo ihan näitä omia saavutuksia, niin tota, oli siis nuorten maajoukkuessa, nuorten SM-kultaa selkäuinnissa, sekauinissa ja tietysti aikuisten tasolla myös sitten selkä sekauinti. Jossain vaiheessa omaksi lajiksi tai matkaksi on, on tullut ö, 400 metrin sekunti. Ja, ja tota, tietysti isona on ollut myös tämä 200 metrin selkäointi. Missä vaiheessa ikään kuin sitä spesifikoituu tietyille matkoille niin kuin uraa, että ikään kuin Oletteko se valmentajan kanssa katsonut, että hei, nämä lajit toimii vai mit, miten se menee? Joo, silleen se menee. Yleensä just siellä varmaan, mitä hän minä sanoisi, kun mennään yläasteelle, niin silloin jokaiselle on vähän niin kuin kertynyt, että sinä osaat vaikuja selkää tai osaat vapaari, ja sitten katsotaan, että sujuuks pidempi matka vai lyhyempi matka ja sitä mukaan käydään tekemään niitä treenejä. Et meilläkin on esimerkiksi niin sprinttereille ja keskimatkureille ja matkureille ja kaikille niin kuin omat ohjelmat, että sitten niin kuin reenataan sitä niin kuin omaa matkaa. Joo. Se on siellä Mäkellä rinteessä. Onko teillä tietty. Niin sä niinku, oot siis Joo, me keskimatkuri. Teillä on oma tiimi siis, minkä kanssa te käytännössä reenatte no meillä on niinku yksi iso tiimi, mut sit just niinku kovat just treenit okay. uijaan, niinku jokainen ui sitä omaa keskimatkuria, matkuria tai sprinteritreeniä. Mutta no. mut muuten uijaa niinku kaikki ihan yhdessä. Okei. Okay. No, fokus on siis se eli siis siinä on, mikäli oikein muistan, niin siis ekana, Siinä on siis perhonen, selkä, rintavapariin tässä näin. järjestyksessä. Kyllä. Niin, tota, onko jokainen reeni sitten, joka päivä reeni, sieltäkö se näitä, vai onko siinä tiettyjä niinku, tarkennuksia, että vaikka maanantaina voidaan perhosta ja tiistaina selkeä, vai miten se meni? Joo, me ollaan nyt just, minulla ei aina ole mennyt silleen, mutta nyt ollaan valmentaja kanssa tehty silleen, että tiettyinä päivinä keskitytään tiettyyn lajiin. Että minulla on just maanantai jo perhonen, tiistai, selkä, sitten torstai. Meillä on tiistai ja torstai on niinku, kovat reenit. Mm niin tiistaina uijaa selkää ja sitten torstaina uijaa rinuliva Ja sitten se perhon on semmoinen laji, että sitä pitää vaan niinku ja jyystää, että se tulee sieltä. Niin maanantaina on sitten semmoinen ihan pähkähullu vauhtikestävyystreeni, että sitä vaan niinku mätetään ja mätetään. Että niin päivinä ajattelee välillä, että <laughs> niin, mietee tätä. Mutta si siis se, kyllähän se niinku itsellekin, vaikka Omasta mielestä nyt jollain tasolla osaa uijaa, niin kyllä se niinku perhone on niinku yksi kerta se haastavia. On, varsinkaan. ja se on vaan semmoinen laji, että sitä pitää uijaa, että se sieltä niin. niinku tulee. Niin. Mutta kyllä se olisi niinku palkitsevaa, sit jos se tuntuukin helpolta se niinku 50 metriä uijaa sitä. Mm. Niin kyllä se niinku palkitsee, että on tehty sitä kyllä. hommaa siihen suuntaan. On se kyllä siis äh, tässä niinku lämpötässä puhuttiin, kun itsekin tuolla uimahallissa uintivalmentajan kanssa käynyt hieromassa, niin niin sanotusti tekniikkaa kuntoon, kuntoa, niin sanotaan näin, että jos jollain tavalla perhosta pystyy vetämään se 20 metriä kaasupohjassa, niin se on jo niinku, <hysyntilä> ihan, <hysyntilä> se on niinku iso <hysyntilä> rasti seinä, että, että, että se on niinku aivan happumatka. Kyllä, ja minulla olisi vielä, tekniikka. kun uitsen 100 perhosta, niin sen jälkeen pitäisi jaksaa vielä 300 Niinpä. painaa sen jälkeen. Niinpä. Et se on ihan hulluja homma. No, se kun treenaat tuossa ja niitä kilometrejä siinä niin sanotusti altaassa tulee aivan hirveitä määriä ja tuntimääriä siis viikossa. Niinku Kyllä. Niin sitä mä itekin miettinyt, että mitä, mitä niinku sun päässä liikkuu, kun siellä niinku lasket sitä kaakeleita siellä ja muuta. Mit, mit, miten sä saat niin se mielen pysymään kasassa siinä, siinä, hommassa? Se vähän riippuu päivä, päivästä, että välillä sitä ei todellakaan saa piettyä kasassa ja välillä on sit niinku ihan täysfokus hammassa hommassa, että mie mieti milloin mitäkin, miele päälle juolata, <tii> <tii> että väliin sitä uintia ja välillä sitten taas ihan jotain muuta kuin sitä uintia, okay. että ri riippuu niin päivästä. Mut jos, on, jos on mieli niin tyhjä niin sanotusti, eikä ole mitään, ei tarvitse miettiä sitä, että okay, no mitä tai jos joku stressi painaa tai joku sellainen, mikä harmittaa, niin, niin tota, meneekö se silloin niin jouhevammin se uinti? Ei kun just päinvastoin. Ah, päinvastoin. Kyllä siis, jos niin kuin on joku harmituksen aihe tai joku, niin se niin kuin heijastuu suoraan sinne altaaseen, että valmentajakin näkee joku mietuu että okei, okay, tästä ei nyt tuukka tänään yhtään mitään, että me me tuonne ysiradalle kelaamaan. <coughs> Et kyllä minulla niin kuin heijastuu sinne altaaseen se niin kaikki. Okay. Ja kyllä sen huomaa silleen, että jos on sellainen päivä, että uinti kulkee hyvin, niin sitten se niin ajatuksetkin on ihan eri tavalla siinä, kun jos vähän tökkii, niin sitten miettii sitä, että no mitä kaupasta näitä treeniä jälkeen, kun hirveä nälkäkin alkaa no, niin painaa, niin riippuu niin päivästä. Okei. Okay. Se on nimittäin tota... Se on siellä, kun yksinään on sen veden kanssa ja kun ei kuule muita kuin se oma mielen kyllä. kaikki hullut ajatukset, niin, niin, siinä mielessä kyllä raadollista, raadollista että kukaan siinä on huutelemassa. Mutta sitten taas minä myöskin tykkää siitä, minusta on jotenkin ihana fiilis, kun menet sinne veden alle ja siellä ei tosissaan kuulu mitään muuta kuin se kuplien mm. pulputus siellä. Minusta se on jollain tapaa myöskin niinku rauho, rauhoittavaa mennä sinne, kun ei kuulu minkäännäköistä muuta mm. hälinää. Mutta ehkä tämä on juurikin se, että se, että niin kuin aikaisemmin niinku sanoit, että jos te vaan yksi kerrassa ollut esimerkiksi joukkueurheilijaksi. Niin jokainen meistä on, niinku, ja niinku pitääkin olla siis se oma yksilönsä ja oma persoonansa, mutta se on juttu on siinä, että saat itse puurtaa siellä veden kyllä. alla, eikä kukaan sanomassa juuri sillä hetkellä mitään. Niin, niin. kyllä. Ja sitten ehkä sekin, sit kun on niinku se kilpailuhetki, niin sit se on pelkästään itsestään kiinni, että miten se menee. Et jos me on hyvin, niin se menee hyvin, niin. ja jos me olen treenannut huonosti, niin sit se menee huonosti. Niin. Et se on sitten kaikki niinku pelkästään, pelkästään minun joko onnistumista tai epäonnistumista. Niin, niin. niin että turha syyttää toisia. Niin. Voi niin, sinne peili eteen. Niin, kuin, niin että... kyllä, että mikä meni pieleen. Niin, miten meni näin niin omasta. Niin. Meitä. Juuri näin. Mutta silloin nuorempana, oliko sinulla selkeitä niin idoleita, ketä itse seurasit niin kuin telkkarista, kun näitä kisoja katsoit? Oli minulla semmoinen amerikkalainen uimari kuin Missy Franklin. Se oli silloin, silloin oli maailmanennetys kahdessa selärissä. Nyt itse asiassa vissiin mm rikottiin se Okei. M, mutta se oli semmoinen, niin kuin, ketä aina, kenen uinnit niin minä aina katsoin sieltä telkkarista, kun tuli jotain MMA tai olympialaisia. Mikä siinä niinku, kiehtoi? Varmaan kiehtoi se, että minä itsekin uin selkäuintia ja minä niin. niin sitä ylöspäin ja katsoin aina, että miten se pitäisi tehdä se homma. Oliko muita? Tietysti Hanna-Maria Seppälä, joka tietysti nyt lopetti kilpauransa, mutta hänen kanssaan olet kuitenkin kisannut samoissa on kyllä joo. Joo, mutta se on vähän sille eri laji, että ehkä sen takia, niin kuin, niin. että se on just tätä lyhyempää vaparia, niin. se karia. Niin en osan, tai en samalla tavalla seurannut sitä, että minä olen aina tykännyt katsoa niinku niitä omaa lajiuinteja tuolta arvokisoista ja sitten verrata vähän itteeni siihen, että miten itse olisi sijoittunut siellä. Joo. Minkä verran tuota, uinnissa niin ylipäätänsä monessa muussa laissa tällaisessa taitolajissa ja, ja tietysti myös tällaisissa niin sanotusti vertikaalilajeissa, missä on suora matka X ja, laitaa kello käyntiin ja mennään mahdollisimman nopeasti maaliin. Niin. niin. minkä verran tota, teillä esimerkiksi sinun niinku, uintiharjoituksia tai muita videoidaan vaikka gopro kameralla sieltä veden alta ja sitten työ mietitte ja katsotte sitä, että hei valmentajan kanssa, että hei tuossa. pitäisi tehdä jotain paremmin. Siis meillä tuli ihan vasta niinku Just silloin, kun minä menin Helsinkiin, niin ei sillokaan ekoina vuosina. Et ihan vasta muutama vuosi sitten tuli mukaan toi, niinku, että meillä kuvattiin jopa kerran kahdessa viikossa aina okay. torstaisin se tekniikka. Ja se auttoi kyllä ihan hirveästi, kun näet konkreettisesti sen virheen, että miten se pitää korjata, mm. kun se on eri asia. Että jos sulle kerrotaan, että sinä teet näin väärin, okay. kun se, että minä näen sen videolta, että mikä siinä menee pieleen, niin sitä on niinku paljon helpompi käydä korjaamaan. Käytetäänkö niinku maajoukkuessa tai tuossa simmiksessä? Ja tällä hetkellä siis Matti Mäen valmennuksessa, niin, niin tota, ylipäätänsä maajoukkue tuolla toiminnassa, siis tätä videovalmista, onko se niin kuin arkipäivä on. tällä hetkellä? Joo, kyllä. kyllä. Onko tietoa, onko maailmalla siis käytetty aikaisemmin sitä? No varmaan on varmasti. Peikkaas, että varmasti on yleensä. On. Niin, kyllä. On varmaan aikaisemmin. Et me ihmettelen, että meillä tuli näin myöhään. Okay. Tää, esimerkiksi Lappeenrannassa meillä ei tehty sitä ollenkaan. Mie varmaan edes tiennyt, että semmoinen <laughs> on mahdollista. Et meillä tuli vasta Helsingissä silloin muutama vuosi sitten Joo. Toi. Ja sekin oli silleen, että kun meillä on niinku urheiluakatemia ryhmä erikseen, niin se oli periaatteessa vaan sille. Joo. En tiedä, oliko se sitten kustannussyistä vai mistä, mutta se oli vain niin pikkuporukalle järkätty mahdollisuus. Joo. Olit siis Lapperansa ja edustit Lappenrana uimareita vuoteen 2016 asti. Ja, ja tota, mikäli kotiläksyni niin olen tehnyt siis oikein, niin oli tilanne, että täällä siis päävalmentaja siirtyi siis muualle. Joo. Ja, oltiin tilanteessa, että ja uraasi oli kehitysvaiheessa ja tulokset hyviä ja, ja tuli ässä mitaleita ja muita. Ja sitten päävalmentaja lähti, että no mitä ihmettä seuraavaksi? Kyllä, näin. Ma, vai oli... miten se kerro itse? Minulla sen... oli, tota, minä oli just valmistumassa koulusta ja oli työpaikat hommattu ja asunnot ja minä olin kyllä niin kuin jäämässä jäämässä tänne treenaamaan, mutta sitten Eeva ilmoitti, että hän vaihtaa toisiin hommiin tonne tai ei toisiin hommiin, mutta rupesi valmentaa niin tosi nuoria uimareita, että ehkä hän itsekin koki silloin, että on enemmän annettavaa nuorille. sitten piti ruvetakin miettiä kaikki hommat uudestaan ja antaa kämppä pois ja lähteä uusiin seikkailuihin. Niin minulla oli kyllä heti tiedossa, että kenen valmennukseen minä halusin mennä, niin sen suhteen oli Joo. selvät sävelet. Minä laitoin Matille viestiä, että pääsenkö pääsenkö teidän ryhmään. Sitten minä siellä juttelemaan Mati kanssa ja siitä ne hommat sitten lähti rullaamaan. Eli sitten tuli muutto Helsinkiin Kyllä. simmikseen. Ja, ja, ja tota, Mäkilän rinteen uimahalli se uintikeskus oikeastaan. Siellä se on Suomen iso Kyllä. keskittymä, voi sanoa. Ja siellä Kyllä. ilmeisesti maajoukkueet Onko se maikku, että kaikki siellä reinaa vai, vai miten, miten se menee? Minkälainen ei, ei. kompleksi siellä on? Siis siellä on siis hyvät puitteethan siellä on, mutta ei siellä, siellä ei tällä hetkellä kuin niinku simmis. Okay. se on niinku simmiksen kotihalli. Okay. Et joka, jokainen treenaa omassa hallissaan. Okay. Sitten siellä on kyllä niinku uimahyppääjät, kun se on niin iso paikka. Siellä on hyvät ne kuiva treeniolosuhteet, niin siellä on kyllä niinku kaikkien lajien treenaajia siellä uimahallissa. Eli nyt olet viisi vuotta ollut siis Helsingissä, jos ei näin Nikon, tilastojen valossakin katsotaan. Ja päämatka siis on ollut sen 400 metrin sekar ja, ja, nyt sanoit, että ne 200 metrin selkäkin on ollut, mutta nyt, nyt se on ilmeisesti jäämässä pois. Niin miten, miten nämä tilastojen valossa paljon lähtenyt ajoista pois? On paljon. Siis ne, silloin kun me vaihoin, niin varmaan eka puoli vuotta, niin sit ne tippui niinku aika rajuusti melkeinpä joka lajissa. Mutta sitten se tietysti, tietysti taas siitä. Mm. Mutta siis tippui ihan niinku neljä saa karki, se karkittaisi tippuu siinä ensimmäisen vuoden aikana melkein kymmenen sekuntia. Et se oli semmoinen oikea kehityspiikki. Varmaan kun pääsi uusi niin. Ja uusia ärsykkeitä. No, mitä, mitä muutettiin harjoittelussa? Oikeastaan kaikki. Okay. Minusta tuntuu, että sitten kun lähti Helsinkiin, niin sai päin kasvoja, että minkälaista se treenaaminen oikeasti on. Et, et siellä vaadittiin tosi paljon enemmän ja taas niinku otettiin hirveästi enemmän kilometrejä mukaan. ja Matti tosi paljon kommentoi niinku koko ajan sitä tekemistä ja korjaatekniikkaa tekniikkaa. Ja oikeastaan kaikki tekniikat laitettiin uusiksi, mikä vaikuttaa tosi paljon siihen uimiseen ja sitten oli tosi paljon enemmän niinku sitä lajiomasta treenaamista, että uiti, uitiin niinku sitä sekaria mm. paljon. Joo. Ja sittenhän me pääsi silloin vuoden jälkeen minun ensimmäisiin niihin arvokisoihin lyhyen radan EMEI. Eli se oli siis 2000... 2017 taisi olla se semmoinen niinku huippuvuosi, että me oli vuoden noin ehtinyt siellä reenailla, niin siitä rupesi näkyä sellaista kunnotulosta. Katsotaan täältä 2017, siis Swim Open Stockholm, 400 metriä sekaa. Kyllä, mikä? se oli semmoinen, mistä se kaikki lähti sitten niinku liikkeelle. että se oli se niinku varmistus siihen, että neljä saa se karjo, okay. se, miulla ei. Se oli ihan niin kuin... Wow. Joo, me itsekin. Siis kun me oli silleen, että siellä on niinku aamuluitiin alkuerät ja illalluitiin finaalit, Joo. niin ei olla neljä, olikohan neljä viisikymmentä, kahdeksan ennätys, niin me ui aamulla jo 4.55, eli lähti se kolme sekuntia. Niin, ja sitten vielä illalla me 4.51, että lähti vielä niin kuin, okay. toinen mokoma pois siitä, niin oli itsekin vähän silleen, että mitä, mitä, <laughs> <laughs> mitä täällä tapahtuu. <laughs> niin. <laughs> Mutta tota, minkälainen se fiilis on siellä, siellä altaassa, kun tota, tollasen, niin kuin, no tietysti nyt sanotaan, että jos välierissä 4.55 ja finaalissa jo jos vielä neljän sekunnin siis parannuksen, kyllä, kyllä. niin minkälainen se fiilis on, kun siihen kaakeliin läppää käden ja nousee sen tulosta alle, niin se, on ky se, on kyllä ihan huikea ja varsinkin toi minun laji, kun se on niin raaka toi neljä se karjat se on melkeinpä yksi pahimmista. Niin sen kun pääset maaliin ja vielä tuommoisella ajalla, niin kyllä se on niin kuin pelkkää hymyä sen jälkeen ja on ihan semmoinen voittaja fiilis, vaikka ei voittoskaan. se oli kyllä se oli huikea ja sitten on vielä semmoista vähän isommat kisat ja siinä oli olympiavoittaja vieressä uimassa ja okay. se oli kyllä hieno kokemus. Sitten siitä varmaan tietysti, tuo ihan sellainen tuollaiset niin kuin menestys, onnistumiset varsinkin, niin se, se niin kuin antaa hirveästi sitä niin kuin itseluottamusta. Ja kyllä, sitä, niin kuin, kyllä. Siis var, vähintään viisi senttiä kasvaa niin. pituutta <laughs> ja niin kuin, har, kävelee ihan niin kuin sellaisena <laughs> niin kuin rintarottingilla tuolla tuota, Siis missä tahansa? kävisi tällainen että ja Kyllä sitten joo. Antoiko antoi se reeneihin Anto paljon ja sitten niinku Suomen uintivalmentajat oli kaikki silleen, niinku, sitten kun oli, meillä oli heti kisat Suomessa sen jälkeen, joo. niin kaikki tuli oikein onnittelemaan ja se oli oikein niin. semmoinen vielä pari viikkoa sen jälkeenkin yhtä juhlaa. Niin. Se oli kyllä, ja sitten kun se oli, Kiva lähteä uimaan sitä kun me oli tehnyt jo aamulla ennätyksen, mm. niin sitten ei ollut silleen mitään paineita sen suhteen, että Matti sanoi, että sen kun lähdet niin kuin nauttimaan siitä, niin sitten vielä kun katsoi taululle ja oli lähtenyt vielä siitä ajasta pois, niin se oli kyllä. Oletteko te analysoineet siinä, että mikä siinä meni? Oletteko te katsoneet väliä joku esimerkiksi tuo ensimmäinen osuus, Perhonen, meni niin ihan tosi hyvin vai mikä siinä? No, on minulla on yleensä neljä saa se, että jos se perhone tulee helposti, mm. niin sitten se menee niin kuin hyvin se uinti. Mutta jos se perhone takkuilee siinä alussa, niin sitten se mm. todennäköisesti myös koko uinti kun se on niin rankka se perhone siinä. Niin jos se vie liikaa niin kuin voimaa siitä uinnista, niin sitten ei pääse kyllä hyvää aikaa maaliin niin kuin mm. loppuosuuttakaan. Mutta siis se oli tosi tasainen. tasainen uinti, että minä lähtenyt, vaikka siinä oli kovia kovia naisia siinä vieressä, niin mä en lähtenyt höntyilemään siinä, vaan hmm. keskityin siihen omaan uimiseen. Ja maltoin lähteä, kun se perhonen ei ole minun vahvuus, niin hmm. maltoin lähteä sen silleen suht rauhallisesti ja painaa loppuun asti sit kiihtyvästi. Mikä näistä on just sekarissa se selkein vahvin alue siis? Minä sanoisin, että rinta uinti. Että se on yleensä sellainen, että muut on miukaa tasoissa siinä 200, mutta sitten rinuuli on se, missä minä otan sitä kaulaa sit niinku muihin että vaikka luulisi, että seläri olisi se, se niinku vahva siinä, mutta minä sanoisin, mm. että se on rintauinti, mikä aina sen eron siihen tekee. Tai okay. ylipäätään tuossa niinku saa se karissa, että se rinuli on se ratkaiseva osuus siinä. Okei. Okay. Miten tuota uinissa, no, sehän tietysti aistii, missä se vierä se rada kaveri siinä menee ja tota, tavalla pystyy, no en tiedä, pystyykö siinä katselemaan tälleen niin Kyllä siinä laseissa siinä sivussa on niitä on erilaisia laseja, mutta minä käytän semmoisia, että siitä näkee, niin kyllä siinä näkee kyllä, että mitä siinä, mitä siinä vierellä tapahtuu. Mutta ei, siinä, ei liikaa voi keskittyä, mutta kyllä minäkin niinku väkisikin seuraa, että mitä ne. siellä ympärillä tapahtuu. Kyllä varmaan, ja tietysti käännöksessä, käännöksen jälkeen, kun polkaisen siitä vauhtia päätyy kaakelista ja, niin, ja se sukellusvaihe, niin siinähän pystyy tietysti... Kyllä, ei, kyllä siinä aika hyvin näkee, missä kukakin menee pystyy aistimaan, että niin, pitäisi laittaa lisää kaasua vai meneekö <lipä>. tämä ihan päin persittävä. Kyllä. Tuleeko sellainen tunne, että, että, kun katsoo, että siinä, varsinkin yleensä, kun ne siinä keskiradoilla, ne, varsinkin näissä tällaisissa arvokisossa ja varmaan pienemmissäkin, niin, niin on ne niin sanotut ykköskori uimarit siinä keskiradoilla, Joo. niin tota, jos olet vaikka radalla neljä ja, ja tota, huomaat, että tämä nyt ei tänään oikein kulekaan, että vitsi se radan ykkönenkin, mitä <tos> ei, mutta <coughs> radan ykkönen, kun panaa ihan hullua, vaan tuleeko siinä sellainen tila panikkifiilis, että ei vitsi nyt. Jää. Tulee ja minulla vielä sitten se vaikuttaa vähän vielä niin kuin negatiivisesti silleen, että no hei, tämä sitten lekkeriksi koko homma, jos ah, ei, jaa. ei suju, että et sitten jos se tuntuu tosi hyvältä ja minä tiedän sen, että vaikka muut siinä kahdessa kohdassa kohdalla samassa kohtaa, niin minä tiedän, että me pääse siinä rinullissa, niin siinä saa vaan niin kuin semmoista lisää, lisää puhtia, jos siinä on joku ihan vieressä. Niinpä. Mutta et, että et voi het, lekkeriksi heittää. No ja jos... voin myöntää, että joskus Ota. on ehkä ajatellut, että no tuo menee jo tuolla. Niin ujaa ja, <laughs> ja sitten tää tämä 50 metri perhonen. Okei. Okay. miten ylipäätänsä, otko öö, oletko itse Uralas käyttänyt tällaisia niin psyykkisen valmennuksen niin apuna ylipäätänsä? Koska tämähän on hyvin, niin kuin tiedät, siis uinti, mikä tahansa muu laji kanssa, niin on, nämä on huipputasolla hyvin raadollista. Ja se tietynlainen niin mindsetti pitää olla, jos tuolla haluaa oikeasti menestyä. Kyllä. kyllä. No, palvelut? me otettiin sekin itse asiassa, nyt tässä, niin kuin silloin kun me muutin Helsinkiin, niin Joo. muutama vuosi sen jälkeen otettiin käyttöön, kun me aina kamppailu vähän tuon jännittämisen kanssa. Joo. Niin siihen kaikennäköisiä harjo harjoitteita sun muita, niin oli kyllä semmoinen henkinen valmentaja siellä. Joo muutaman vuoden mukana, että kyllä me koin sen, että se auttoi siihen ja keksittiin semmoisia rutiineja, mitä tekee ennen sitä lajia, että se vaikuta siihen uimiseen se jännitys sitten, tosiaan osaa kääntää sen vaan positiiviseksi hommaksi. Onko se, on se kisatilanne, mikä yleensä sitten luo sen jännitys? On, ja... joo, joo. Et se... Mie panikoi kaikki skenaariot ennen sitä, että mitä tässä voisi käydä, siis... <laughs> ennen kuin et katsoo sitten, <laughs> sitten, että mitä siinä oikeasti käy. Eli siellä käännät sen niin kuin lanka kerran täysin Kyllä, on, niin kuin... <laughs> kyllä. Just näin. <laughs> ja on niin kuin... jakanut mitallitkin jo ennen sitä lajia, ennen kuin lähdetään uimaan. Et sitä lähdettiin harjoittelemaan, että niin kuin, et ennen sitä uintia ei miettisi niin kaikkia kaikki hmm. mahdollisia, vaan keskittyy siihen hommaan ja lähtee tekemään ja katsoa, että mitä sieltä tulee. Niin. Mutta ehkä se, sanotaan näin, että ehkä tuo jo, on jollain tavalla myös naisten ominaisuus, <laughs> näin rehellisesti sanottuna miehen näkökulmasta, niin, erilaisia lajeja itsekin tässä matkan varrella pelanneena. Niin, niin tota, niin, niin, tota me miehetä ollaan hy, hyvin niin tällainen straight forward. Kyllä. Mennään tuohon noin ja nyt, prrk, pelaa <laughs> ja <tätsikään. laughs> sitten, sitten naisten, naisten joukkueurheilussa, naisten yksilöurheilussa varmasti. Ja kun naiset niinku pyörittää se asia niin sen seitsemän kertaa ja vääntää sen lankan kerran aivan umpisaan, kyllä. ilman mitään syytä. Niin, se pääsee. Keksitty kaikki mahdolliset, mitä ei ole mahdollista tapahtua, niin, niin nekin niin. on keksitty jo sinne mukaan. mitä jos toi niin, kyllä. Just näin. Ei Tätä me harrasta erittäinkin paljon. Ei, niin nyt. nyt. nyt suoristetaan se vaikka koska, koska tota, nythän edetään siis tilannetta, että tietysti meillä korona iski tuulettimeen. Mikäs vuosi nyt on? Siis 21, 20. Minkä sellainen kilpailuvuosi sinulla se oli 18? jos toi oli menestyksen vuosi, toi 17. Siis. Ja tuli siis aikuista SM-kultaa sekarissa sekä selkäuhdissa, eikä? Kyllä, joo. Niin 18. Se oli myös hyvä vuosi. Minä pääsin silloin pitkän radan ja et se jatkuu oikeastaan sinne 2019 oli semmoinen, että sit rupesi tulemaan semmoista niinku vaihetta, että minä pysyin sinne neljäs, viides, yhdessä, minkä minä olin siellä Swim Openissa silloin uinut. nyt ehkä ihan hyvä sitten taas, että tulee uutta ärsykettä nyt syksyllä, kun tämä minun tosissaan, tosissaan tämäkin päävalmentaja lähtee muualle. Niin. Nii, eli siis nykyinen valmentajasi Matti Mäki siirtyy. Kyllä. Hän, mä sanoit, että Mäkelän rinteen keskuksen viereen tulee joku akatemia. Sieltä tulee semmoinen niin valmennuskeskus. Varmaan okay. haetaan vähän samaa kuin jossain ulkomailla, että siellä on ruokalat ja asunnot ja kaikki, että urheilijat asuu siellä, niin kuin, siellä niin kuin kampuksella ja siellä on sitten, niin kaikki, kaikki, mitä tarvii. Ja se keskittyy siis uin, uintiin pelkästään? Ö... Onko siellä mitään muita lajeja? Enpäs tiedä. Siis okay. minä vaan tiedän, että uinti on siellä mukana ja Matti okay. on... Niin kuin päävalmentaja. Se on ihan, niin kuin, ihan uusi, tuore juttu, okay. että sinne nyt vasta haetaan, niin kuin, että sinne, voi, sinne on haku päällä. Okay. Sinne otetaan minun mielestä 6-8 uimari ympäri Suomea voi hakea sinne, okay. niin Matti menee siihen päävalmentajaksi, niin nyt menee sitten taas kuviot uusiksi, mutta minä luulen, että se on tässä vaiheessa ihan hyvä homma, kun on ollut vähän tasaisempaa, niin, niin taas uutta ärsykettä. Mutta 18 oli hyvä 19. Mites? Ja sitten tuli korona. No sitten iski korona Ja, ja tota, eli siis viime vuoden, 2020, mikä nyt oikein muistan näistä vuosista, kun nämä menee hirveän, viikotkin niin, menee hirveän kyllä, kyllä. Siis maaliskuussa, niin teidänkin laissa, todennäköisesti kalenterit meni täysin uusiksi. Kyllä, kyllä. Öö, mitä silloin maaliskuussa 20? Meiltä vaikutti te teidän Meillä taisi olla viikko ihan niin kuin silleen, että kukaan ei tiennyt mitä tapahtuu ja mitä tehdään. Okay. Ja sitten tuli rupes, niin kuin Helsingin kaupunki antoi nimes jotka pääsee, pääsee altaaseen. Ja meitä taisi olla just se silleen, että sai olla kerrallaan hallissa niin yhdeksän uimari plus sit valmentaja. Niin meitä oli semmoinen 12 uimari porukka, kenet se Helsingin kaupunki oli nimennyt, niin me päästiin sitten uimaan sinne Joo. ihan normaalia tapaa. Et meillähän se oli semmoinen luksustilanne, kun koko Mäkelärinteen Mäkelärin uimahalli oli meidän käytössä, niin. että jokainen sai oman radan. tässä on ollut niinku myöskin positiivisia juttuja Kyllä. tästä korona. Ainut, ei pääse kisaamaan, niin se Kyllä. on ollut se. Mut, mut siis viime kesänä hän piti siis kisata, ja yks, yksi, iso tavoitteesi oli, Kyllä. oli siis Tokion kesäolympialaiset. Öö, ja tällä hetkellä viimeisimmän tiedon mukaan siis ne pidetään siis tänä kesänä eli 21 ilman yleisöä, Kyllä. mutta siis sanoit, että kaksi uimaria on alittanut siis Joo. rajat. Ootko, ja jos nyt on ongelma, että ei pääse kisaamaan, eli alittamaan. Kyllä, näin, M näinpä. Miten, tota, miten tämä sitten, niin kun, jos, jos tänä kesänä, niin missä deadlineissa se pitäisi rajat? Se on alittaa. minun mielestä, olisiko se... Kesäkuun meillä taitaa olla SM, että nyt ainakin vielä ollaan järjestämässä okay. jollain mittakaavalla, niin se on se viimeinen, okay. viimeinen, chanssi, mutta tota, saas nähdä, kun tässä on nyt vuoteen, ollaanko mä yhdetkin, sä oot päästy vuoden sisällä uimaan. Niin kyllä se on niin kuin Paris se... oli aika siinä? Olisiko ollut neljä, viisi, kuusi. Okei kyllä sen niinku huomaa, että ei ole päässyt, et sit kun sinne startipallit taakse menee, niin on vähän silleen, että miten sitä nyt menikään. Niin. kyllä sen tarvii niinku kisoihinkin sen rutiinin, että pääsee, Niinpä. pääsee kisaamaan. kyllä se on vaikeaa mennä silleen, että yhtäkkiä pitäisi mennä kisaamaan ja tehdä ennätys. Ja et kun saisi edes niinku muutamat Niinpä. yhdet kahdet kisat tähän alle, niin se olisi plussaa. plussa. te reeneissä nyt sitten simuloinut tätä se sekaria jo. sitten 400. Minkälaisia aikoja sieltä, sieltä tulla? No viimeksi me ollaan uitussa viime kesänä, silloin me taisi tulla 4.57. Et aika siellä niinku koko ajan mennään. Sitten kun me uinnissakin on silleen, että pitää saada se herkistely siihen alle, että siellä mm. pystyt tekemään sen ennätyksen, että ei, yleensä ei niinku keskellä treeni kautta pysty niihin mm. parhaisiin. Niin emme ole nyt tässä viimeiseen vuoteen edes tehnyt niinku herkistelyä mihinkään. Että ei ole päässyt niinku mittaamaan sitä niin. tuloskuntoa. Missä vaiheessa s pitäisi olla? Onko siis kesäkuussa? On minun mielestä joo. ne on kuitenkin silleen, että silloin olisi niin viimeinen mahis alittaa näitä aikarajoja. Paljon se tota, toki on raja tällä hetkellä? No se on jo ennemmin kattonut sitä 200 sekarin, että siitä minulla B-rajasta puuttuu puoli sekuntia okay. ja A-rajasta olisiko muutama sekunti. Okei. Okay. Et semmoinen, että kun pääsisi kisaamaan ja... No, katsotaan. <suh> Uim <suh> <suh> Varmasti kaikkensa tekee, että siis saadaan kesäkuussa Kyllä, pidettyä, ihan varmasti. ja tietysti nyt ollaan maaliskuun loppupuolella. Niin, tota... niin. että meillä pitäisi olla nyt just huhtikuun lopussa, pitäisi olla semmoiset isommat kisat, mihin itse asiassa tulee niinku ulkomailtakin kovia uimareita, niin pitäisi olla Helsinki Swim okay. se on aika semmoinen niinku hyvä, hyvä, mutta se on tietenkin esimerkiksi niitä EM-meitä ajatellen niin viikkoisen, jälkeen, kun se aikaikkuna on mennyt umpeen, niin Joo. sattuu just huonosti. Onko, onko tällä hetkellä Euroopassa tai Australia tai joka on tietysti iso uinti, uintimaa, Jenkki, niin on, onko siellä järjestetty kisoja, siis, missä tietysti muiden maanosien lajit pystyy, on, öö, kyllä. tai urheilijat Joo. pystyy valmistautumaan to Tokio? On, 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 järjestetty. että Suomi on oikeastaan, mitä me tiedän, niin ainut, missä ei ole ollut nyt kisoja. Okay. Taisi, täällä on järjestetty kisoja, mutta siellä on aina tietyt muutamat uimarit, ketkä siellä pääsee tuimaan. jossain Euroopassa, jos on kisat, vaikka kuvitellaan, että vaikka ensi kuussa olisi, saatan vaikka Ranskan, Ranskassa, yeah. niin, niin tota, ilmoittautuisit sinne, niin, niin, se on varmaan sitten ihan niin kuin artisti maksaa omasta pussista kaikki mat matka näin. matkat ja, ja tota, sinne lähettäisiin. sanotaan, että jos toukokuun tokalla viikolla olisi kisat, missä vaiheessa se alkaisit herkistelemään sitä? Mm, varmaan semmoinen parisen viikkoa aikaisemmin ruvetaan keventämään. Et kilometrit vähenee, tuntimäärä okay. vähenee. Silleen, että saa sen kropan niinku auki, mikä yleensä pari kertaa hierojalle sitä. Ja sitten just ei uija enää niitä niinku seitsemän kilsa vaan ihan semmoista niinku fiilistelyä ja okay. sitten tehoja just, että mennään esimerkiksi brokenina sitä omaa lajia. Et esimerkiksi 400 saa sekaari mennään kahdeksana vinstana kisapuvulla. Okay. Okay. Et se on aika semmoinen yleinen, mitä me tehdään siis ennenkin ennen kisaa. Vinsta tarkoittaa siis? 50 metriä. <laughs> <Okay>. <laughs> Eli 50 niin, niin, niin jo. Et uijaa se niinku pätki, tämä pikkupätki että saadaan niinku periaatteessa fiilis siitä, että mihin se pitäisi tulla. Joo että tuntuma siihen, että et mitä vauhtia se pitäisi tulla, että se tulee siihen hyvä aikaa. No toi, katso, sanotaan näin, että katsotaan, miten Tokion suhteen Kyllä. käy ja ylipäätänsä, mutta siis seuraava on tietysti iso, iso tähtä, varmasti jos ei tämä nyt, niin on 24, siis Pariisin olympialaiset. oletko jo jossitellut tai pyöritellyt lankakerää sinne asti <coughs> No siis minä on nyt vähän ehkä mennyt silleen kausi kerrallaan, että totta kai, totta kai se olisi iso unelma ja haluaisin sinne, mutta pitää, pitää katsoa, kun tässä kuitenkin niin alkaa olla ikävuosiakin sen verran, että pitää ruveta töitä tekemään sun muuta. ja sitten kun toi uinti on semmoinen laji, että omasta pussista tosissaan menee niin. kaikki, niin sitten se on myöskin hankala yhdistää koko päivä työ ja täysillä treenaaminen. Että... Kyllä. Minkä nähdä? verran, tietysti nyt kun ei ole kisoja ja, ja tietysti päästään Mäkelän rinteessä aika, voi sanoa tietysti seuraan puitteissa niin sanotusti korona-olosuhteessakin reenäämään ylipäätään aika vapaasti ja muuten, niin sanotaan, että jos olisi normaali kisakausi ilman koronaa tai muuta, minkä verran tulisi matkapäiviä ja minkä verran niin esimerkiksi tarvittaisiin? Se on henkilökohtaisia tukijoita. Minkä verran vaaditaan tällaisen normaali kisakautena niin, niin sanotusti kisa tai tästä budjettia tukijoita? Öö. laskenut sellaista? No varmaan semmoinen, kun yleensä meillä on aina sit niinku ennen niitä kesän pääkisoja, meillä on aina joku kolme viikon leiri jossain ulkomailla, niin siinä puhutaan jo niinku pelkkä se yksi leiri on sitä pari kolme tonnia. Niin kyllä minä sanoisin, että semmoinen 5-6 tonni saa varata niinku, että saisi katettua niinku, koko, sen, mm. koko, sen, uinnin. Mutta minulla minu tukijat on ihan korvaamattomia, että niiden ansiosta tässä vielä mennä porskutetaan, että minulla niinku, älyttömän kiitollinen niistä, että pystyy mm. vielä, pystyy vielä treenailemaan ihan täyspanoksella. Niin, siis, mielessä, kun sanotaan, että välineistä tässä laissa, kun se ei vielä niin suuri. Että kyllä se tietysti leiritys, majoitus, kaikki tällainen näin. Kyllä. En tiedä valmennuksesta, miten niin simmiksessä tai tuolla, miten se menee, että maksetaanko siitä jotain Ei, vai? Ei, kaikki maksetaan ihan itse. No niin. <laughs> niin. No niin. kaivetaan <laughs> Kaikki, mitä, mitä haluat tehdä niin. niin. maksetaan, niin. maksetaan itse. Eli siinä pitää olla siis... Et ihan kaikki arvokisoista konsaret. lähtien niin omasta pussista. Kovaa touhua. Kyllä, <laughs> niinpä. <laughs> Mut se on vähän kuin... Vähän niin kuin sanotaan, että joku tennispelaaja tai golfari, joka, joka käytännössä ihan samalla tyyppisellä ansaita logiikalla painaa menemään. Tietysti arvokisoista ja muista ne, ne palkintorahat on, on joitain. Tietysti olympialaista ja tällaisista, jos siellä menestyy, niin sitten niin komitea laittaa kättä taskuun. Ja, niin. kyllähän isoin rooli, varsinkin tällaisilla, ketkä ei ole kansainvälisen tason urheilijoita, laji kuin laji, niin ne henkilökohtaiset sponsorit kyllä. on todella isossa roolissa. Kyllä. Jotka ovat mahdollistaneet sen. Kyllä. Ja se on niinku ihan ilman niitä ei oikeastaan tulisi edes. Niin. Tai ei pysty suimaan niin. esimerkiksi mie tällä hetkellä. Kyllä. Et ne on kyllä ihan korvaamattomia. Joo. Tällä hetkellä siis valmistuit aikaisemmin siis artesaniksi ja tällä hetkellä opiskelet siis kosmetologiksi Joo. samalla. Kyllä. Ää, millä tavalla nyt sellainen normiviikko rakentuu sitten. Teillä on ilmeisesti, onko kosmetologi, pystyykö sitäkin tälle korona-aikana, onko teiltä komennettu etäopetukseen vai miten? On, on joo ja senkin on nyt sotkettu, me opti siis valmistua nyt maaliskuussa, <laughs> mutta en valmistu, sitten me opti valmistua kesällä, no en valmistu. <laughs> ja nyt seuraava tähtäin valmistumiseen on toi syyskuu, että meillä on yksi kurssi, okay. mikä on sellainen, että se vaatii sen lähiopetuksen. Niin on yksi kurssi käymättä, niin se nyt olisi niinku ehkä elokuulle saadaan järkättyä. Okei. Niin se valmistuminen siirtyy sinne. Mutta siis, tämä on siis tällainen niin lähiopetuskurssi, jota ei pystytty koronan takia järjestämään, valmistumisen se on ehostus niin niin just tätä meikkaamista, että sitä pitäisi päästä sinne niin ihan paikan päälle harjoittelemaan. Mutta siis et tällä hetkellä minulla ei ole mitään muuta kuin tuo uinti. uinti. Eli et nyt meidät, pitää, kesäksi mikä... pitää hommata töitä, mutta okay. kaikki uinnin niin ohella. Uh... Eli käytännössä nytten sinulla on aamureenit Joo. maanantaista. Öö, nyt itse asiassa minulla ei ole enää kuin maanantai- ja torstai-aamutreeni. Okay. nyt tämä on tullut uutena tähän meidän treeniohjelmaan, että meidän en käy enää kuin sen kaksi aamu, okay. Et ei tarvi enää samalla tavalla, just niin kuin puhuin, että teininä kun ne niin, niin. kilometrit on uitu, niin nyt pystyy sitten, tai ei tarvi enää niitä Eli kilometrejä. Eli siis perjantai-iltareinit, joka on tapauksia, ja, ma jo. ja maantai- ja aamureinit. Joo. Ja, ja siellä sitten, no sanoit, että nyt kun tämä korona tuulettimessa, niin siis lauantaisin ei ole. Joo, ne ei ne pääse, ne. pääse ollenkaan viikonloppuisin uimahalliin. Okei. Okay. Siis Helsingin kaupunki on siiskin laittanut... Joo, äh, joo, sinne silleen, että ei pääse, ei okay. pääse kukaan. Okei, okay. eli teidän kilparyhmä Simmiksessä, niin käytös maantaiset perjantai-ilmastot tällä hetkellä. Mutta sitten jos, no, jos Lappeenrannan uimahallikin on tällä hetkellä täällä siis kiinni, ja esimerkiksi Mäkelänrinnekin varmaan siinä vaiheessa, jos tämä korona helpottaa, niin varmasti avaa myös sen kyllä, kyllä. Mutta minkä verran tällä hetkellä, jos te että maanantai, torstai, aamureenit, yksi, kaksi, plus, eli tulee seitsemän reeniä. Onko se tällä hetkellä enemmän sitä ihan niinku matkaa vai sitten tekniikkaa vai mitä siellä tehdään? Öö, niin kuin tehoja. Et mahdollisimman paljon niin kuin okay. kun Ennen ollut sitä, että kilometriä. Niin pitää saada alle. Joo. Niin nyt keskitytään siihen, että saadaan niinku niitä tehoja alle. Okay. Et koska on, niinku se peruskestävyys on siellä pohjalla, että me me jaksan uija, niin nyt sitten vaan niinku niitä tehoja siihen, että sitä lajiomasta harjoittelu. harjoittelua. Et kaikki treenit oikeastaan niinku, menee vaan sitä kahden ja neljä saa sekari kohti. Okei. Okay. sanoit, että sinun maanantai on siis se peruspäivä. Joo. Milloin on niin sanotusti Ravistellaan Kyllä. naisesta paskat pihalle. Kyllä, ju juurikin näin kirjaimellisesti. Ja, ja tiistaina siis, mitä silloin selkää? Niin Joo. Jeskiviikko? Se on semmoinen meidän niinku palauttava päivä. Okei. Okay. Ja sitten torstain on rintauinti ja vapauinti. Okei. Okay. Kova treeni. Ja sitten perjantai on vähän semmoinen kevyempi päivä. Okei. Okay. Ja sitten lauantai on yleensä ollut se, että ollaan vedetty niitä kisavetoja, mutta se nyt on jäänyt koronan takia pois. Ja sitten silloin, kun pääsi vielä kouluun, niin minulla oli aina muutama ilta viikossa, niin kuin treenien jälkeen. Me oli muutama tunnin siellä koulussa. koulu tuli kyllä hyvin vastaan, että minä meni aina sitten, vaikka muilla alkoi 16.30, niin minä meni aina sitten, kun reeneistä pääsin, niin Joo. kävin syömässä ja menin sitten tunnille. että kaikki on kyllä onnistunut sen puoleen tosi hyvin. Okei, okay. siellä ollaan hyvin ymmärtäväisiä. Kyllä, kyllä. Vaikka minä on niin ensimmäinen urheilija tuolla alalla, niin silti, silti, onnistunut kaikki tosi hyvin. Okei. Okay. No nyt tuli tänne Lappeenrantaan siis perheesi luoksi Kyllä. moikkaamaan. Hyvä niin, minkälaista on tulla Lappeenranta välillä? Tänne on aina ihana tulla. Tää on niin, tai aina kun tänne tulee, niin tuntuu, että ei olisi ikinä lähtenytkään. Et kyllä minä tykkään. Minusta on ihan ihanaa, kun täällä ei ole niin paljon porukkaa yhtään missään saa itse kuleeksi tuolla. Pitki rantaraittia. Kyllä, kyllä. Hyvä. Meillä on varmaan paljon, meillä on mennyt muuten Patrik aikaa. Meillä jo... No ei, tämä on oikein hyvä. Tämä on mennyt, aika mennyt kuin iltamista. Kyllä, kyllä. Ää, edellisen jakson vieras oli siis Heikki Pusa, Joo. joka on siis hiihtovalmentaja. Hänen kanssaan puhuimme kaikesta mahdollisesta sen ympärillä ja, ja tota, hänelläkin siis ystäviä laista, kun laista löytyy. hänen kysymykseen liittyy, liittyy tota, siihen, että miksi suomalaiset pärjää paremmin sprinttimatkoilla eikä tällaisilla pitkillä matkoilla? Me, mie luulee, että se on siitä, että ei olla ehkä välttämättä valmiita laittamaan sitä panosta, tai että ei olla valmiita reenaamaan sitä määrää, mitä se vaatii se pidemmän matkan. Tai sitten se, että on vaan, tämä aikakausi on vaan semmoinen, on ollut enemmän niinku lyhyen matka uimareita. Et kyllä mekin kun on kuunnellut niitä Antti ja niitä juttuja, niin siis ihan hulluja määriä ne mm. niin kuin, oli, mitä ne silloin veti. Et luulen, että ei, ei vaan niin kuin, ei olla valmiita treenaamaan niin paljon, ei. mitä silloin, silloin, ennen vanhaa. Et, kun kyllä se vaatii kaiken panoksen uinnin ulkopuoleltakin siihen hommaan. Kyllä. Itsekin silloin jonkun Jani Sievisen haastattelu kuuntelin, niin tota... ja tietysti Janin isä Esa Sievinen oli, oli Jani valmentaja, niin hän oli hyvin tiukka valmentaja. Kyllähän se kurja se, ne matkat, siis ne oli ihan älyttäviä. Minkälaisia, minkälaisia määriä siis ne oli silloin? Mitä? Siis mieluulen, että ne on vetänyt niin aina, että se jos se on ollut lyhyt treeni, niin se on ollut sen seitsemän kilsaa. Mm. Että minä luulen, että sieltä seitsemästä kymmenen kilsaa per treeni. Okay. Ja minä olen myöskin kuullut, että niillä oli hyvä niinku poikaporukka, millä ne sitä veti. Ja mm. Kaik kaikilla oli niinku yhtä hyvä motivaatio kaikilla oli korkeat tavoitteet. Että niillä oli hyvä semmoinen porukka, millä sitä hommaa siellä painettiin. Että minä luulen, että silläkin on, silläkin on osuutta asiaa. Mutta si siis se on, se on juurikin näin, että se on se ryhmän, harjoitteluryhmänkin sisäinen kilpailu ja se ryhmädynamiikka, mitä siinä on, niin se vaikuttaa myös siihen, että kuinka kovaksi se, se niinku kilpaurheilijan mieli, kuinka kovaksi se timantti hioutuu. Kyllä, se Minkäla on just näin. Minkälainen ry ryhmä teillä on simmiksessä, missä? Simmiksessä? No tällä hetkellä se on vähän vaihtunut silleen, että siellä on nuorempaa porukkaa, mikä nyt kuuluu asiaan, että, Joo. että vaihtuu nuoremmaksi. Mutta esimerkiksi silloin Lappeenrannassa meillä oli tosi hyvä porukka. Meitä mm. Oli, kaikki oli sama ikäisiä ja oli kova kilpailuja. Et oltiin, me ei oikeastaan koko niin ryhmä pärjäsi mm. pärjäs tuolla kisoissa. Ja sitten loppujen lopuksi siellä just näin viimeisin vuosin me oli ainut, kuka siellä oli enää siitä porukasta jäljellä, niin se tietysti vaikutti kaikkeen. Niin. Sitten kun me meni tuonne Simmikseen, niin siellä oli taas sellainen porukka, että me oltiin kaikki sam suht samaa ikäisiä ja uitiin mm. samalla, että Se kilpailu oli kovaa siellä treeneissäkin, mikä mienään, että kehittää kyllä niinku hurjasti eteenpäin, jos siellä on sitä kilpailua siellä mm. treeneissäkin. Mutta nyt on taas semmoinen tilanne vähän, että siellä on ehkä nuorempia poikia, jotka uisit niinku eri laji kuin mie. Että siellä on, ei, ei, ei tule enää samalla tavalla sitä kilpailua mitä tuli esimerkiksi muutama vuosi silloin, kun minä vaihoin että nekin on kaikki nyt valitettavasti lopettanut siitä äh. ympäriltä, että me olen taas ainut tämmöinen vanhempi yksilö, joka sieltä on jäljellä. Eikä sinullakaan siis ikä ole vasta kuin 20... 24. 24, niin. Vanha, mitä? <laughs> Mutta jos me, meidän ryhmäläiset koostuu sieltä 2003 syntyneistä, niin kyllä me tunne itteni välillä siellä mummeliksi. <laughs> Mutta siis mikä ikäisenä tota, ylipäänsä tällaisessa Äh, jos puhutaan niin olympiakisoissa menestymisestä ja muita, niin, niin jos katsotaan vähän historiaa taaksepäin. Hanna-Maria Seppälä, siis minkä ikäisenä hän nyt lopetti? Se kylos? taisi olla 30. No niin, eli silloin on siis monta kyllä, vuotta Kyllä, aikaa. kyllä. Ja itse asiassa naisuimari on parhaimmillaan, olisiko se 24-26, että me on just tässä eli, hyvillä apailla. Eli me just saavuttiin siis niin sanotusti praimiin, eli, kyllä. eli tällaiseen niin aikaikkunaan, milloin, pitäisi Vilma Ruotsalaisen Kyllä. nostaa. Tota, Kyllä. Hänen kaulaan ripustetaan siis Tokiossa <laughs> no. tai, tai, Pariisissa siis olympiamitali. Toivotaan. Sitä kohti mennä. Mutta pitäisi eikä ensin päästä kilpailemaan. No tietysti, se, se, pääsee, se, pääsee. Se pääsee. toivotaan, että ensi syksyksi helpottaisi. Niin. Helpottaisi hommat, että pääsisi edes pikkusen enemmän kisaamaan. Kuitenkin siellä on joulukuussa ne lyhyen radan EM ja arvokisakokemus on aina, aina plussaa, hmm. kun se on niin eri kisata siellä kuin Suomessa. Niin. Missä, missä tota lyhyen radan EM on? Ne on Venäjällä Kasanissa. Okei. Okay. Siinä on vähän pidempi matka. Kyllä. Mutta minkälaista tota ylipäätänsä, siis pitkällä radalla, eli 50, uudella siis 400 metrin sekari, Joo. Lyhyellä siis 200 metrin Uija myös 400 sekunnissa. Okay. Oikeastaan kaikki uijaa tota, lyhyellä ja pitkällä. Okay. Pystyy uimaan paitsi 100 se kun siinä on niin 25 perlaji. Niin, niin, niin. per Mutta muuten kaikki lajit, mitä uijaa lyhyellä, niin uijaa myös pitkällä. Miten normaaliolosuhteessa ylipäätänsä toi, kun meillä on lyhyen ja pitkän radan siis EM-kisat, eikö? Joo. Ja sitten on tietysti mm ja olympialaiset, niin, niin tota, miten se painottuu se lyhyt rata, pitkä rata, niin kalenterivuotena, että miten ne, miten ne menee siis? Ö, ja uidaanko aina siis joka vuosi? Ö, ei uija. Okay. Ne on, onks ne vuoden vai kahden välein. Ja sit niinku just, olisiko silleen, että just, et kahden vuoden välein on pitkä rada ja kahden vuoden välein on lyhyen radan. Niin, eli silleen, Joo. Jo. Ja aina kevät on niinku pitkä radakausi ja syksy on sit lyhyen radakausi. Et oikeastaan kaikki kisat, mitä syksy luijaa, niin ne uijaa niinku lyhyellä radalla. Ja sitten kaikki, ja. mitä kevään luijaa, niin pitkällä radalla. Okay. Kumpu? Ja sitten kesällä on ne pitkäradapääkisat ja jouluna on lyhyeradapääkisat. Eli syksyssä nyt tavoite? Lyhyerada EM-rajat. EM Kyllä. Ja se tulee nyt ihan hyvää saumaa sitten ne uudet sotasuunnitelmat ensi syksyksi, kun vaihtuu, vaihtuu taas Me Itse asiassa kuka siinä on haku päällä, että kuka siihen okay. meille tulee uudeksi päävalmentajaksi, mutta meillä on seuraavaksi yksi valmentaja, kenen kanssa me ollaan hiottu suunnitelmia ensi syksyksi ja me on erittäin innoissani niistä. Joo. Että isoja muutoksia tulossa. Minkälaisella pohjalla ylipäänsä suomalainen tällainen niin kuin, uintivalmennus on? Täällä ei, sanotaan, että ei ihan hirveästi Tuossa, kun lämpättiin, niin ennen kuin laitettiin rekki päälle, niin puhuttiin tästä, niin sanoit, että aika ohuella pohjalla kuitenkin niin ne Kyllä. ammattiosaajat, Kyllä. jotka tällaisia niin kuin, kilpatason kansainvälisen tason, kiitos paljon, uimareita valmentaa. Kyllä, kyllä, ihan muutama, muutama niitä on, ja sitten just ollaan puhuttu sitäkin, että, että aika isoihin saappaisiin, kuka nyt ikinä sitten simmiksi päävalmentajaksi astuukaan, Ei. niin paineet on kyllä, on kyllä kovat, koska meidänkin seuraa tällä hetkellä niin kuin Suomen paras, parhaiten mm. menestynyt, niin... Saas nähdä. <laughs> Itse asiassa just tuossa viikolla katsoin, tai tänä aamuna, niin, niin tuossa Uimaritkin hakee päävalmentajaa tänne. Joo, itse asiassa ihan muutama päivä sitten me iskä soitti, että valmentaja lähti menemään. Ja ah, Me en tiedä, mitä siellä on tapahtunut ja miksi ja mitä, mutta, okay. mutta haetaan kuulema. kuulema Joo. sinnekin uutta. Varmaan korona sotkee joka puolella. Voi olla, voi olla. Eli jos siellä kuulija tai katsoja, jotka <tos> tätä <tos> lähetystä katsotte, olette siis uintivalmentaja, niin, niin <coughs> simmi. Nyt, nyt, on sinulle siis elämäsi mahdollisuus. Voit laittaa hakemuksen siis Lappeenrannan uimarit kyllä. sekä Simmis Helsingissä hakee päävalmentajia. Kyllä. Ei niin muuta sitten. Näinpä. Oletko itse miettinyt sitten jonain päivänä, nyt... Sä... Tämä on nyt päätetty, että sinne Pariisiin nyt 24 <coughs> asti, koska nyt on, siis se on nyt kolmen vuoden päässä. Kyllä, siis kyllä me olet sinne asti sitä lankakeräilypää niin tässä <laughs> nyt päätetty <laughs> tässä pöydässä. Me vaikka Patrikin kanssa sitten etsitään sponsoreita sen verran, että niin pitkälle päässä, niin tota, koska tämä Prime aikaikkuna 24-20 ikävuotta, mitä sinulla nyt on, niin se käyttää hyväksi. Oletko miettinyt sitten, mitä sen kuuntiura loppuu? No kyllä minä haluaisin noita kosmetologihommia tehdä, että minä olen kokenut sen, kokenut sen omaksi. Niin no. ihan siis työelämää. en, en ole miettinyt oikeastaan mitään valmennusta tai mitä, et se ei ole ehkä, ehkä se miu juttu. Noin kosmetologihommat on mikä kiinnostaa, mistä minä niin kuin nautin. Katsotaan mitä tota mutta ei mietitä sitä. Ei, nyt, <laughs> ei nyt, vielä. Siis nyt, vastit 2024 nyt, jouduttu, jälkeen. Kyllä. Siis nyt, nyt on päätetty tota, tässä pöydässä, että Pariisi. Sinne mennään. 2024. Toivottavasti maailma on silloin raiteillaan ja Kyllä. Mikään, mikään sotkemassa. Toivotaan, että vähän aikaisemminkin. <laughs> Hyvä. Seuraavan ö, ensi viikon jakson vieras meillä on ö, Viipurin susien nais, naisjääpalloilijat, jotka ovat voittaneet siis, ö, ovatko he kahdeksatta kertaa voittaneet siis jääpallon naisten Suomen mestaruuden. Meillä on siis Susanna ja Tytti tänne tulossa, niin mitä haluaisit naisjääpalloilijoilta kysyä? No minä olen aina miettinyt sellaista, että miten se eroaa jääkiekosta. Miten Aine. jääpallo eroaa, mitkä on suurimmat erot siihen jääkiekkoon. Okei, okay. näistä selvitetään miten jääpallo eroaa. Hyvä. <hys> Annetaan Susanna ja Tytti kertoa se. Mutta Meillä on nyt vajaa tunti mennyt tässä. Tämä oikein rattosasti. Kyllä. Onko sinulla vielä jotain mielessä muu kuin se Pariisi 2024? <coughs> Ei ole, kun nyt on ka kaikki, fokusso sinne. Onko lanka kerännyt suora? <coughs> on. Muutamat pikkusolmut selvitetään, niin se on, Hyvä. se on suora. Ne voidaan selvittää tässä tämän lähetyksen jälkeen. <coughs> <coughs> Record straight. Mutta kiitoksia siis katsojille ja ketkä täällä tätä lähetystä seuraatte siellä YouTubessa tai kuuntelette Spotifyssa. Vieraana me oli siis uimari, Vilma ruotsalainen Simmiksen uimari Helsingistä. Kyllä. Alun perin Lappeenrannasta. Toivottavasti viihdyitte kanssamme ja toivottavasti myös Vilma viihdyitte kanssa. Kyllä, päälle. oikein mukavaa oli. Hyvä. kiitoksia tästä ja kuin ensi viikkoon silloin taas uusi jääboksi jakso. Kiitoksia. Kiitti. Hyvä. Loistavaa.